Kultalöytöjä voi tehdä ihan missä vaan. Varmaan potentiaali on hyvin monessa paikkaa ja ei ole ehkä niinkään alueellisesti rajattua kuin jotkut monet muut esiintymät tai malmityypit. No, kultaesiintymille tarvitaan yleensä jonkunlainen iso kallioperän heikkousvyöhyke, epäjatkuvuusrakenne. Puhutaan hiertovyöhykkeistä, joissa kalliolohkot liikkuu toisiinsa nähden. Ja tämä mahdollistaa myös sen, että siellä virtaa niitä liuoksia eli fluideja, joissa kulta on liuenneena. Ja sitten tarvitaan jonkunlainen ansa, mihin ne fluidit jää kiinni ja muodostaa esiintymiä. Tutkimusprojekti on Hämeen alueelle sijoittuva kultaprojekti, jossa yritetään ymmärtää, miten kultaesiintymät sijaitsee ja mitkä geologiset rakenteet niitä kontrolloi. Tämä on tämmöinen uudenlainen yhteistyö geologian tutkimuskeskuksen ja yliopistojen välillä. Tässä pääasiallisena tavoitteena on kouluttaa hyviä ja osaavia maistereita.